Nyt mulla on iloisia uutisia. No iloisia ja vähän surullisiakin uutisia, koska mä oon nyt luopumassa tosta mun Avantista. 528, mitä nyt on tässä puolisen vuotta omistettu ja kunnostettu ja nyt viime aikoina vähän tehty töitäkin sillä. Mutta nyt on tullut aika luopua siitä, koska on tulossa uusi Avanti tai uudempi Avanti. Ei sekään ihan uusi ole, kyllä sekin on käytetty, mutta uudempi. Ja oikeastaan semmoinen unelma-Avanti, mitä mä oon koko ajan vähän niin kuin halunnut saada, mutta mulla ei ole kyllä rahkeet riittänyt siihen. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Mutta otetaan ihan pian kertaus tuosta 528, niin mähän hommasin sen silloin viime kesänä, puolisen vuotta sitten. Mä totesin, että rouva lohikäärme ei halua muuttaa pois omakotitalosta. Mä en pääse kerrostaloon, niin mä sitten hankin itselleni vähän apulaista siihen pihan hoitoon ja onhan sille kaikenlaista käyttöä näköjään löytynyt. Nythän se on vähän karannut lapasesta, kun on tullut se kaivuri ja sitten on tullut kahmari, trukkipiikit, peräkärry ja olisi niin monta työkonetta vielä, mitä siihen voisi hankkia. Että sehän on osa niin kuin tätä harrastusta, että keräillään erilaisia koneita. Mutta käyttö on ollut siis aika sellaista pientä, että muutama tunti viikossa. No nyt on ehkä tullut sellaisia 6 tuntiakin viikossa, kun oltu siellä metsätöissä. Mutta siis aika harvoin, että voisin sanoa, että kesällä varmaan sitten, jos hankkii joskus ruohonleikkurin, niin siinä ei sitten tuntia enempää varmasti mene siihen ruohonleikkuuseen. Sitten tällaisia lumitöitä tietysti talvella, siinä varmaan menee muutama tunti. Tai siis no kotona ei mene varmaan kuin puoli tuntia siihen hommaan. Kaikenlaista pikkuhommaahan sille Avantille kyllä löytyy ja se kaivuri on ollut kyllä ihan superhyvä. Sille on ollut paljon käyttöä, yllättävän hyvä vehe kyllä ja yllättävän kykenevä. Mutta anyways, niin tämähän oli kiva projekti tämä 528, koska siinä oli sitä entisöintihommaa ja pääsi vähän tekemään taas käsillä töitä vaihteen vuoksi. Ja ilahduttavan paljon te olette myös katsonut näitä Avant-videoita, että mä oon siitä tosi yllättynyt, että sähköautoilijoita Diesel Avant kiinnostelee. No sehän on ollut ehkä semmoinen pikkunen diesel-tahra tässä mun sähköauto imagossa, toi Diesel Avanti, mutta kun uusi sähköavanti, se halvin, se E513, niin sen lähtöhinta on jotain 51 000, vaikka sit ottaa alvit pois, niin ei mulla ole mitään mahiksi hommata semmoista, kunnes nyt on pikkusen tilanne muuttunut. Mutta vielä siitä dieselistä, niin kyllähän se vähän tuntuu niinku tyhmälle siellä mökilläkin, niin ajaa sitten 20 kilometriä suuntaansa hakemaan sitten muutama purkki dieseliä, että pystyy taas ajaa pari päivää. Siis todellakin se on mielettömän pieni se kulutus siinä, että se kuluttaa varmaan reilun litran, ehkä 1,5 litraa tunnissa, mitä mä nyt sillä on tähän asti tehnyt. Eli biodieselillä kun ajelee, niin kyllähän se on tosi ekologista silleenkin, että ei siinä nyt niinku suurta luonnonsäästöä tapahdu, jos sen vaihtaa sähköiseen. Mutta kyllä se silti niin kuin se sähköinen mua on tässä koko ajan kiinnostanut. Oikeastaan sen jälkeen, kun mä tein sen koeajovideon siitä 527 siellä Ylöjärvellä, niin sen jälkeen on vähän niin kuin ollut mielessä, että kyllä sellainen sähköavanti pitäisi joskus saada. Ja sitten vielä, kun sit kotona ja mökillä tulee sit ilmasta sähköä sieltä aurinkopaneelista, niin tuntuuhan se nyt tyhmälle lähteä hakemaan sitten sähköautolla parikymmentä litraa sitä diiseliä sitä varten, että mä voin vähän puuhastella viikonloppuisin. Ja käytetytkin tommoset sähköavantit, niitä on ollut muutama E5, eli sitä ensimmäistä sukupolvea, jos oli se lyijyakku, mutta se lyijyakku oli ilmeisesti todella surkea. Niin niitäkin on ollut myynnissä, mutta nekin on ollut jotain 36 000, niin ihan niinku kaukaisuudessa meikäläiselle. Nyt sitten itse asiassa tällä viikolla maanantaina palautin tähän Vantaan Petikkoon ton
kun ajoi Teslan ja tässä samassa rakennuksessa on tämä Avantin liike, niin tuli semmoinen herätys, että pitäisikö käydä kysymässä, että paljonko ne hyvittäisi siitä mun 528 Avantista. Ja sitten itse asiassa viikonloppuna huomasin, että nyt on tullut Suomessa myyntiin Avantilla käytettyjä 5 vuotta vanhoja, eli 2020 vuosimallin E5, joihin on päivitetty akku. Eli nyt tämä uudempi OptiTemp litium-ioni-akku siinä, eli se vanha lyijyakku on otettu pois ja heitetty uudet akut sisään ja uudet ohjaimet. Ja niillä on ajettu ihan mielettömän vähän. Ne on ollut siis USAssa ilmeisesti jonain demolaitteina 5 vuotta. Eli ne on käynyt siellä rapakon takana ja tullut tänne. Ja nyt ne on sitten päivitetty tälle uudelle tekniikalle. Ja nyt on hinta aika houkutteleva. Se oli 32 000 ja risatkohan se oli se hinta. Ja mä ajattelin, että nyt kun mun 528 on vielä mintissä, se on parempi kuin monet noista tuolla liikkeessä olevista käytetyistä, tai siis suurin osa noista on huonommassa kunnossa, ainakin noin niin kuin ulkonäön puolesta, niin mä ajattelin, että katsotaan nyt paljonko ne hyvittäisi. Ja kävin sitten kysymässä vaihtotarjousta sellaiseen kunnostettuun E5. Ja 24 tuntia siinä meni, että se tarjous tuli, ja olin kyllä yllättynyt. Hyvitys oli yllättävän hyvä, mutta palataan niihin hintoihin vähän myöhemmin. Mutta siis 24 tuntia kesti, että sain sen tarjouksen, ja siitä kun mä sain käteen, mä totesin, että tätä mä en voi jättää käyttämättä tätä tarjousta, että nyt lyödään kaupat kiinni, ja tunnin päästä oli kaupat lyöty lukkoon. Eli nyt diesel Avanti vaihtuu sähköavantiin. No millainen tämä uusi nyt sitten on, niin se on siis 2020 vuosimallin E5, johon on vaihdettu se uudempi akku, litium-ioni-akku, eli se vastaa siltä osin niin kuin E513 malli, eli 13 kilowattitunnin akku. Ja nämä on siis käynyt USAssa, ollut siellä esittelykoneena, ja tällä kyseisellä yksilöllä, minkä mä nyt valitsin, niin siinä on 14 käyttötuntia tämän 5 vuoden aikana tullut, eli se on käytännössä seissyt jossain liikkeessä näytillä. Ja näitä on nyt siis tulos jonkunlainen satsi sieltä USAsta, niitä on nytkin koko ajan 2 kappaletta myynnissä, näyttää sille, että aina kun yksi lähtee, niin sieltä tulee, että niitä voi olla joku, arvaan nyt vaan, että 5-15 kappaletta näitä tällaisia päivitettyjä E5 tulee myyntiin ja näyttäisi olevan samalla hintaa kaikki. Aika pienillä tunneille muutkin, että oliko 40 tai 50 tuntia sille välille, että tosi vähän ajettuja. Ja siis se vanha AGM-akku on nyt poistettu ja siellä on nyt siinä öljykylvyssä oleva se OptiTemp litium-ioni-akku. Ja ominaisuuksiltaan toi on niin kuin hyvin pitkälle sama kuin se mun 528, siis nostokyky, mitat, no se on käytännössä sama kone, tietysti nyt vaan uudempi versio. Ainut, että huippunopeus on pikkusen pienempi, toi taitaa mennä vaan 10 kilsaa tunnissa, se meni 528, menee 12. Ja sitten työhydrauliikan maksimiteho on 30 litraa minuutissa, ja siinä 528 siis 36 litraa. Ja tietysti se suuri ero tulee siinä toimintamatkassa tai toiminta-ajassa, eli sillä 30 litran dieseltankilla, niin sillä ajaa varmaan semmoisen 20 tuntia putkeen, mutta en mä aja koskaan 20 tuntia putkeen. Mulla se on sellaisia muutaman tunnin stinttejä, niin sitten mun täytyy mennä syömään jo, niin mä voin siksi aikaa laittaa sen myös lataukseen. Eli oletettavasti tuolla se toiminta-aika, riippuen nyt siitä rasitusasteesta, varmaan lämpötilasta myöskin, niin se on parista tunnista 4 tuntia. Ja siinähän näyttää olevan siellä näytöllä ihan, että se näyttää kilowatteina paljonko se moottori ottaa tehoa, niin siitähän se voisit laskea. Ainut vähän, mikä mua mietityttää, niin on noi metsätyöt siellä metsäpalstalla, koska sinne on kuitenkin jonkunmoinen siirtymä. Että jos se sitten hyytyisi siellä se akku, niin sitten täytyisi hankkia tai hakea se mun virta-asema, se 3 kilowattitunnin virta-asema ja siitä sitten ladata sitä akkua lisää, mutta onneksi niitä nyt on aika harvoja. Siis Segwayn virtapankilla sitten hätätilassa se toimii jerrykannuna. Ja tossa oli myöskin jo vähän se uudempi se otsalevyköhän nyt sanotaan, mihin ne työlaitteet kiinnittyy, niin toi on valurautainen, eli se
on sit kestävämpi kuin se pellistä väännetty, mikä tuossa vanhemmissa on. Ja kiva juttu myös, että ne rasvanipat, keskinivelen rasvanipat, niin ne on tuotu sieltä hankalista paikoista siihen paremmin rasvattavaksi, niin niitä on helpompi käyttää siitä. Ja takuu annetaan myöskin sille koko koneelle 200 tunnin 3 kuukauden takuu. Ja akkutakuu on 36 kuukautta eli 3 vuotta ja 900 tuntia. Mä luulen, että mulla tulee ehkä 100 tuntia vuodessa, jos sitäkään. No ehkä 100 tuntia vuodessa, niin se riittää kyllä sitten sen 3 vuotta meikäläiselle. Sitten mä tilasin siihen nyt samalla myöskin sen takahydrauliikkasarjan, ettei mun tarvitse temppuilla sen lisäletkunkaan sen silloin kun mä käytän sitä peräkärryn kippiä, niin se on vähän siistimpi. Se oli kyllä ihan törkeen kallis, se on jotain 800 € asennettu se sarja, mutta tulee kyllä kalliit kippauksiin, mutta ajattelin nyt pistää sen 800 siihen. Sitten tuossa on nyt traktorirenkaat, niin vaihdetaan ne vielä nurmirenkaisiin. Ne meni onneksi niin meni ilman välirahaa. Mutta mennään tässä kohti katsomaan, että miltä se näyttää. Se on täällä liikkeessä, joka tuli tuolta Ylöjärveltä, niin me voidaan mennä katsoa sitä täällä. No niin, täällähän on. Eli renkaat sitten vaihdetaan vielä nurmirenkaisiin. Pikkusen on tuommoista hapettumaa näistä. Tää on vähän ihme juttu. Onko tää ollut jossain kannella, kun sitä on viety sinne Amerikkaan? Että on pahaksi mennyt. Ne on vähän kyllä pahaksi mennyt, mutta jospa ne nyt sitten kestäisi. Tuollakin oli vähän noin hapettunut noin kytkimet ja tossa oli vähän, mutta muuten näyttää kyllä ihan färskiltä. Ehkä polkimissakin on vähän hapettunut. Jotain suolaa päälleen. Ja tosta sitten lataillaan. Tässä ei ole mitään pikalatausta, vaan sukolataus. Ja 5 tuntia lataus kestää. Täällähän on kyllä kaikki ihan... Tää on kyllä ihan hyvä parannus, että kansi on näin helppo irrottaa ja kiinni. Täällä on vähän enemmän näitä optikontrollin säätöjä, eli tosta sit sai työhydrauliikkaa ja näilläkin sai sitten noita sähköisiä kytkimiä, jotka on sitten tuolla ihan näyttää uusilta. Joo, nää 1 on takkua, moottorin kierrosluvu ja litrat. 4 kilowattia ottaa täydellä teholla. Ja siitä voisi ehkä laskea sitä toiminta-aikaa sitten, että jos 2 kilowattilla pistää menemään, niin sitten se on ehkä 5 tuntia. Ja tää oli ihan hauska, että tästä löytyy myöskin sitten toi majakka. Toi on varmaan ihan hyvä. Ja lumitöitäkin kun tekee siellä kotona. Ja tässä on sähköinen käsijarru. Se on siis aina päällä automaattisesti kun sammuttaa. Tosta sai pumpun pois. Kulutus on 0. Tyhjäkäyntiä kannattaa varmaan vältellä. Valot, peudet, kaasu, toi zoomi, puami, hydraulikko, jota voi myös näin. Ja pakoputken reikäkin sieltä vielä löytyy. Mitään pakoputken kanssa on tekemistä. Vetokoukku on ja tää oli ihan hyvä myöskin tässä uudemmissa, että tää keskinivelen rasvanipat on tuotu tähän helpommin saataville. Ne on kaikki ihan niinku uuden näköistä. Mikähän levy tää nyt on, mutta tää on Valoa, mikä mulla oli vielä pellistä väännelty. Nyt pitää mennä vaihtaa sitten se laturi sinne 528, niin päästään sitten suorittaa tää kaupanteko loppuun. No niin, siltä näytti nyt sitten Avanti. Eli pikkusen ehkä oli sellaista hapettumaa. Veikkaan, että se on nyt siitä ihan merikuljetuksesta tullut sitä suolaa, mutta ehkä se nyt on enemmän kosmeettista siitä kuitenkin. Mutta mä saan nyt 10 vuotta uudemman Avantin ihan uudella akulla ja täysillä takuu sille akulle, niin ei tätä voi jättää käyttämättä. Ja nyt mä saan sen dieseltahran pois tästä mun ajoneuvo-fliitistä. Mutta nyt mun täytyy sitten saada se laturi vaihdettua siihen. Voi olla, että se on jo ollut edellisellä videolla. Mä en ihan tarkkaan tiedä, missä vaiheessa näitä julkaistaan, mutta tarkoitus on siis ensi viikon loppuna saada vaihdettua, jos se nyt tulisi se uusi laturi vaan ajoissa, tai sitten se menee viikkoa eteenpäin vielä. Mutta eihän tässä nyt ihan hirveästi järkeä ole sen takia, että mun käyttö on aika vähäistä. Ja se biodieselillä kun vielä ajelee, niin se päästöt olisi tollakin tosi pienet. Mutta kyllä mua houkuttelee se, että nyt tuossa on niinku kaikki on ajettu 14 tuntia. Niin miltä se nyt sitten tuntuu tehdä hommia tuollaisella niinku uudella vehkeellä. Ja mä uskon kyllä, että se pienempikin akku mulle riittää ihan hyvin, että
kuitenkin sen verran lyhyitä noin mun työrupeamat on, että ei tässä ihan urakkahommissa olla. Ja on se niin kuin tosi mielenkiintoista nähdä, että mihin se riittää sitten se akku ja miten se akku kestää myöskin. Voihan se olla, että vuoden päästä mä vaihan sen takaisin dieseliin, mutta se nähdään sitten tässä matkan varrella. Ja kyllä noi Kubotan pikku dieseli, niin kyllä se niinku herättää luottamusta. Se on niin yksinkertainen ja toiminta varmaan tuntunen vehe ja osia saa hyvin, niin ei ole kyllä huono valinta sekään. Mä oon taas täällä Avantin liikkeen pihassa, nimittäin nyt tuli pikkusen semmonen tenkkapoo siihen hommaan, koska kun mä nukuin yön yli ja mietin niitä liittimiä ja niitä kaikkia syöpymiä ja ruosteita, niin en mä kyllä sitä konetta halua, kun se näytti niin huonolle. Se on joko saanut jotain suolavettä tai sitten jotain ihme pesuainetta tai jotain sille on tapahtunut, kun se on niin... Siinä mun 10-15 vuotta vanhassa koneessa on paremmassa kunnossa ne niklatut osat kuin tossa, niin ei nyt jotain mättää. Se vielä, kun ei tiedä mitä siellä peltien alla on sitten, jotka on myös syöpynyt ja mitä voi olla sitten muualla yllätyksiä, niin en kyllä uskalla tommoseen lähteä. Mutta onneksi on valinnanvaraa. Avantilla on näitä kyseisiä esittelykoneita useita nyt tuolla Ylöjärvellä. Ja sitten mä katsoin, että siellä on 2 ja pistin sinne viestiä, että onko niissä paremmassa kunnossa ne osat. Ja sieltä sitten ystävällisesti lähetettiin kuvia molemmista koneista ja toinen näytti tosi hyvälle. Ja sitten päätettiin, että tilataan se tänne Vantaalle. Tämähän on ihan niin kuin uusi kone siihen edelliseen verrattuna, vaikka tällä on muutama 10 tuntia enemmän ajettu. Ei paljon, mutta tälläkin taisi olla joku 50 tuntia vaan ajettu. Että hyvälle näyttää. Nyt olen tyytyväinen. Eli nyt sitten he vielä asentaa siihen sen lisähydrauliikan sinne taakse ja sitten sen optikontrolli siihen kahvaan, niin sitten päästään tekemään se vaihtokauppa. Että ei nyt tällä viikolla pääse hommiin. Tuli vähän viivytystä vielä tähän. Mutta ensi viikolla sitten otetaan uusi video. Siellä kauppiaat lähti just kotia, koska kello on 16 ja he lähti kotiin. Mutta ensi viikolla sitten päästään suorittamaan vaihtoja. Päästään sitten kokeilemaan, että miltä se sähköavatta tuntuu. Se vähän jännittää, että ensinnäkin kun se on ihan uusi, miltä sellainen tiukka ja napakka ja uudenkarheet Avanti tuntuu ja sitten vielä, että miltä se sähkö tuntuu. Onko se nyt sitten heikompi ja kauaksi se akku kestää. Nämähän on jännittäviä juttuja. Mutta palataan sitten koeajon merkeissä seuraavaan Avanti-videoon. Käy kommentoimassa mitä tykkäsit mun Avant-vaihdosta ja käy myös
tykkää videosta ja tilaa kanavasta vielä tiloja. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye.